Johanna ja Arto, häät lähestyy, mutta ilmeisesti teillä on erittäin tulehtuneet välit. Seiskaan tuli vinkkejä, että te olette ajautunut oikein käsirysyyn Helsingissä baarissa. Joo, no eilen siis mut oli kutsuttu keikalle tuonne Helsingin Onnelaan ja keikka meni ihan loistavasti. Ja ravintoloitsija kiitti siitä ja hän oli itse asiassa niin tyytyväinen, että kuulemma he nyt yrittää järjestää sit koko SK-ravintoloiden kiertueen ympäri Suomea. Että mä laulan ja tanssin ja ei siinä mitään, että keikka meni tosi hyvin. Ja Nassulla on tämmönen ihana turkki tämän pakkasten takia. Mutta joo. Elikkä ei ollut siis silleen mitään keikalla ongelmia, että hoidettiin loistavasti ja voitte itse vaikka soittaa Onnelaan ja kysyä ravintolapäälliköltä, että pitääkö tämä paikkaansa, koska se pitää. Jengi oli ihan fiiliksissä, että no suorastaan niillä on Johanna Tukiainen mania. Mutta joo, sitten meillä oli siellä takahuoneessa, me oltiin siellä backstageilla ja tämä Arto on sellainen henkilö sitten, että kun hän saa vähän alkoholia, niin tuppaa tulee vähän väkivaltaiseksi. Niin. Arto, miten tämä homma nyt meni? Sulla on ainakin naama ihan naarmuilla. No, ei meillä tällä hetkellä ole mitään enää tästä. Ja kaikki on ihan ok. Siihen eiliseen mä en kommentoi mitään. Mutta häät on edelleen tulossa kaikesta huolimattako? No kyllä häät tulee. Häät tulee, piste. Et siis nämä ihmiset, jotka on laittanut hirveästi rahaa tähän niin kuin vetoon, kun tämmöinen vedonlyönti on käynnissä, että häitä ei tule, niin sori vaan, te menetitte rahat. Että ne häät kyllä tulee. Ja Arto on pyytänyt mun isältä kättä ja mun isä suostui siihen ja Arto on itse sanonut päivittäin, että hän rakastaa mua ja mä oletan, että Arto on mies eikä hiiri ja hän pitää niinku lupauksistaan kiinni ja niinku, ei oikeastaan tähän muuta kommentoitavaa, että siis mä nyt on semmoinen ihminen, että jos muhun käydään käsiksi tai muhun käydään kiinni, niin mä puolustaudun, että ei niinku näin. Onko noi verinaarmut sitten sun aikaansaannoksia, mitkä Arton naamassa on? No, mä en ala näitä asioita nyt tässä tarkalleen kommentoimaan, mutta mä en sano nyt yhtään mitään tästä. Niin. Enkä mäkään sano tuohon yhtään mitään. Me ollaan onnellisia, meillä on pikkasen, kaikissa suhteissaan on alus, ja ennen häitä varsinkin, niin ainahan kaikki tappelee. Ja se on niin. Ja häät on tulossa, piste. Tässä on, niin, joo.